Hyvää päivää katsojat. Tämä on hauskat apivideot ja tällä kertaa studioyleisön kanssa. Oikein iloista porukkaa, niin kuin ovat myös seuraavien videoiden lähettäneet henkilötkin. Valitettavasti tällä kertaa meillä on vain Sodankylän lukiosta tulleita klippejä. Harmi kun niilläkin on pääsy internettiin. No mutta, eiköhän pistetä porot lihoiksi ja katsomaan videoklippejä. Viimeinen sitten näin tunneilla. Rajoilla näin tunneilla. Perttu pelaa sinun pelisi loppuun. Oikealla nimillä puhua, kun tässä saattaa kyllä tuttuja ohjelmia, mutta te kyllä tiedätte, joka aina pelaa nettikasinoita koulussa, niin sekin oli siellä bileissä ja se siellä aivan seipäässä sekoili kaikkea. Se liittyy jostakin tytöistä ihan ihme opinointia koko ajan. Kaiken muuta laista. No mitä Perttu? Moi. Ei tässä mitään. Oletko se sinä ollut bileittämässä lähiaikoina? No viime viikolla niillä näytää. Jos on vähän jotakin vahvempaa, kun vaikka lasiin päässä, niin ei enää mitään. Ihan on kyllä jännä. Mitähän tuo Perttu raahaa? Perttu, mikä tuo on? Siinä salabra-kurssilla. No toivottavasti tuo orava on ainakin kunnossa. Ja kyllä Pertun kalju häikäisee yhtä lailla kuin nämä studiovalot. Ei muuta kuin seuraavaksi matematiikan maailmaa. No niin, tässä on teille 1.1. Siinä on annettu vektori 3i ja tuosta voitte laskea kulmakertoimen. Sen avulla voitte laskea tämän kulman käyttäen kasvulaskinta. Ymmärsittekö te? Joo. No niin, ootteko tehnyt täällä näitä tehtäviä? Ei! Te ette ole tehnyt yhtään tehtäviä. Tieteet on taas näin vähän. Mitäs sanotaan? Anteeksi, että on myöhässä. Se nyt papo vähän. No, on kyllä Tiinalle viimeinen käymän jälkeen iskenyt äänen murros. Ja lasitkin on menneet hukkaan. Mutta nyt kuuluu kyllä jotakin epämääräistä tausta ääntä. Se on Jarmolla vissiin jäänyt autokäyntiin pihalle. Täällä on plussakeli, se tulla 6 tuntia hurraa pihassa. Kyllä luonto kiittää. Ja varmaan se Pertun oraavakin sitä videosta kärsii, kun auto tuottaa ilmasta päästöjä aivan valtavasti. Mitä tässä meinaa? Jos on tuo liimes, niin miten se sitten niinku pitäisi saada, jos se on tuossa? Tytöt, älkää opiskelko niin paljon. Tulee parempi numero, jos ei opiskele paljon. Joo. Ei mitäs. Lenni Ukkola. Taitaa olla Linnea Ukkola. Oot ihan äitis näköinen, eiks juu? Juu. Saaka. Joo. Veeti. Juu. Joona. Kuka vittu Joona? Joni. Hidasta toimintaa. Joo, missä on mun lasit on? No. Holmqvistin uusi ennätys. Holmqvist, uusi ennätys, 44 minuuttia. Montako meni?
Seuraavaksi siirrymmekin ohjelman ainoalle mainoskatkolla. Onko kielitaito hukassa? Is Noha hommaa Word Dive. Word Dive. Tässä on vain yksi asiakas. Mitä siis odotat? Tilaat tänään, niin saat rahat takaisin. Jonkin mittaisen tauon jälkeen siirrymmekin Sarin englannin tunnille. I found a wax on the street. Ja siitä voisi katsoa parin kanssa käydä läpi näitä ja mitä tarkoittaa ja tollaista. Sitten tämä kestoaikamuoto. Se korostaa, että tekeminen on kesken tietyllä hetkellä. Ja tuolta voi taas parin kanssa ja sitten tästä käy taas läpi parin kanssa, että miten nämä menee. Ei nyt ihan oikeasti. Kuunnelkaa, miten musta taas tuntuu, että mä puhun täällä ihan yksin. Että kuunnelkaa tänne ja katso tuohon näyttöön. Ja käytte läpi näitä. Eli seuraavaksi teette pari tehtävää 5B, jossa pitää puhua parin kanssa tehtävän läpi. Puhukaa nyt tehtävää. Puhukaa nyt sitä tehtävää, tai tehkää sitä tehtävää. And now we go back to Finnish. Eli jos jollekin tämä hauska sanaleikki auennut, niin menemme katsomaan Outia. Ei 5 minuuttia ennen kuin tunti on peruttu. Mitä? Olemme näin paljon myöhässä. Opettajuudessa oli tää aika eri ajassa se kello. Oltiin kuulosko tuo näkyvät tällä taululla? Niin. Joo, ootteko tehnyt täältä älystä näitä tehtäviä? Toi Lauri kysyi multa, että mikä on kirjan koodi. En tainnut. Niin, minkä kirjan? Siis mitä me nyt tehdään? Niin siis Laurihan ei tai edes olla täällä kurssilla. No se... Kysytkö vaan itelles vai mitä? No joo. No niin, seuraavaksi sitten tehdään tämmöiset ryhmätehtävät. Ja tässä näette ryhmät ja katsotaan nyt ryhmiä. Ei jaksa olla täällä. No jos se ei kiinnosta, niin lähde ulos. Okei. Tämän päivässä jaksossa meillä onkin yllätysvieraana Sodankylän lukiolta Teemu. Tervetuloa lähetykseen. Et sinä kyllä taida olla Teemu. En taida olla. No, missä Teemu on? Ei tainnut jaksaa tulla. No, kysyn sitten sinulta, että oletko kuvannut hauskaa kotivideoita? En. Mitä? Oho, nyt tuli viestiä. Irrekaiseltahan se tuliikin. Katsojat voi arvata, mitä häntä on. Irja-Kaisa ennustaa tulevaisuuden, että on kipeänä. Seuraavaksi siirrymme Solen energiailman katkuiseen luokkahuoneeseen tekemään tuhannet Teams-tehtävää. Voisitte tehdä tehtäväkappaleista 1, niitä ei ole kovin paljon. Koitin vaan vähän sen laittaa teille. Kyllä te niistä selviätte. Jos ette, niin kysykää apua vain. Noitahan on aivan hirveästi. Kaikki. Kokoista. Tiivistä fanaa ja uustista. Ja koko kirja. No toi aiheuttaa toi komiksens. Mä oon tämmönen avustaja ja piti tulla tuuraamaan Sampoa, kun se lähti kahvitauolle, niin esitelläänpä seuraava. Mene nyt sitä minua vaan, minä tulin takaisin.
Menemmekin katsomaan Esteban ja Akia tanssin pyörteisiin. Harjoitellaan valssia. Joku, mä en muista se nimeä. Joku valssi kuitenkin. Joo. Joo. Onko se mies? Mä vaan Aki. No mä voin ottaa naisen otteen. Onko sä Esteban? Mä oon Esteban. Mä oon vaan Anni. Mutta joo. No kyllä te osaatte tämän tanssin. Kyllä te osaatte. No, kyllähän tässä alkaa melkein tanssi alkaa vipahtamaan, niin siirrytäänpä sen vuoksi opinto-ohjauksen maailmaan. Seinä on mielenkiintoinen. Mikähän tuolla päivillä hätään, eikö vaan tuijottaa seinää? Ja laittakaapa ylös sinne kalentereihin, koska en muistuta enää toista kertaa. Elikkäs täällä nyt lukee... Mikä on tämä fontti? Mäpä vaihan sen, katsotaanpa. Laita jonkun vähän selkeämmän. Täällä on joku aivan kummallinen fontti tullut. Aivan kummallinen joku tällainen. Ei mitään tietoa. Noniin. Laitaanpa esitystilaan uudestaan. Mitä täällä tapahtuu? Noniin. Eli tärkeitä päivämääriä. Siinä on 12.8. vierailu Oulussa. Sitten on palaton lappu. Päivi on poissa. Teet harjoittelu ja lumipäivä. Eli laittakaapa nämä sinne kalenteriin. Saisiko noin vaikka kirjoitettuna tuon taululle? No voin mä kirjoittaa ne sinne vielä. Noniin. Tää on vähän tää liituri. Onko kellään nyt kysyttävää näistä väyläopinnoista? Eikä se ole mennyt jo tuo 2012. Joo, kyllä se on mennyt, mutta tästä tulee teille hyvää tietoa näistä jatko-opiskelumahdollisuuksista ja korkeakouluista ja muutenkin tämmöistä vähän ylimääräistä tietoa, mutta kyllähän sitä kannattaa hankkia, että on tämä mennyt, ette voi hakea, mutta siinä oli väyläopinnot. No, kiitoksia näistä vinkkeistä. Ja seuraavaksi siirrymmekin Ruotsin pariin. Mikä tuossa on? Tuo on kyllä väärässä muodossa. Katoppa tarkemmin. No, katsotaan. Alkaako tämä puhe ärsyttämään katsojia? Nyt on kyllä kaikki punaisena. Pitäisikö sinun katsoa tuota vähän tarkemmin? Onkohan se ihan oikein? Nyt on pohjatunnit ja vieläkin teillä puuttuu täällä puolet opiskelijoista. Ja Teemukin on ollut koko jakson vessassa. Tiedättekö te kukaan missä se on? No, en kyllä tiedä, mutta mikä tämän kirjan liittymiskoodi on? Hej så ramlar mina höjdiga studenter idag. Vi ska börja med text 2. Missä teillä on täällä kaikki? Öppna din böcker. Nyt kuulkaa. Minä olen diktaattori ja minä määrään. No, minä en ainakaan ymmärtänyt mitään. Toki se ei johdu Sirpan opetustaidoista, vaan omasta ajankäytöstäni. Ja seuraavaksi pääsemmekin seisomaan Heidin tunneille. Nyt kun te kerran kaikki haluatte istua paitsi Saaka, niin tässä teille istumisen haita. Sieltä löytyy, kuulkaas, ihan hullu määrä, että miettikää, että haluatteko istua. Vai mieluummin seisoa. Muistakaa määritellä käsitteet sitten siellä kirjoituksissa. Siitä tulee varmaan ainakin puolet pisteitä. Että jos ne käsitteet puuttuu sieltä, ei tule hyviä pisteitä. Jos vaikka katsotaan täältä tuolta arviointitaulukkoa, jos se jostakin vaikka löydää. No kyllä vain oli Heidissä ja Sirpassa samaa näköä. Ja Piiki olisi varmaan samaa mieltä. Mutta seuraavaksi piipähdämme katsomaan pelleilyä. Eiku siis preliä. Toivottavasti kukaan ei pelleile siellä.
Kuka siellä? Nyt loppuu tuo koputtaminen. Se voi tulkita vilpiksi. Hiljainen hetki. On kyllä Laurilla nyt niin iso teksti, että voi tulkita vilpiksi. Okei, kello on 12. Saa lähteä. Meiltä alkaakin ohjelmasta aika loppua, joten kiitos kun katsoit tämänkertaisen jakson. Meiltä taisikin unohtaa yksi opettaja, joten pääsemme vielä katsomaan meidän luokan valvojamme Eila Mikkosta. Hei, 5 minuuttia tunnin perusta. Let's go. Voi raasturan myöhässä. Piti vähän Mattia jäädä tonne ruokkimaan, kun se on taas niin semmonen lutunen, että kun sillä määräkä muuten tulee. Kauhean seteli täällä. Eikö kukaan kuuntele, mitä mä puhun täällä? Mä teen aivan turhaa työtä, kun ei kukaan teistä kuuntele mua. Nyt läppärit kiinni joka ikka. Ja kännykät pois. Joo, ja tehkääpä Moodlesta tämmönen tehtävä. Se on täällä jossain Moodlessa, mitä täältä löydätte semmosen tehtävän. Se on täällä jossain, en minäkään löydä sitä, mutta kyllä se siellä on, kun siellä tehtiin. Ja vielä Ole hiljaa. on opetusfilmistä, niin sinne on pakko tulla ja vaikuttaa arvosanaan, mikä tulee sitten tästä kurssista. Muuten tulee hylätty, ette pääse kurssia läpi. Tämä on pakollinen Ei kurssi. pissukaan, tätä pitää alkaa tekemään jo. Ei sitä lukee sieltä ohjeita. No niin. Ole jo nyt hiljaa. Eila, eikö meidän pitänyt alkaa tekemään tätä tehtävää? No kyllä, te voitte sitä tehtävää tehdä samalla, kun mä kerron näitä juoksevia asioita. Niin sitä opetusfilmistä, niin se saattaa kyllä nyt sellainen opetusfilmi. Eilan tunnilla harrastetaan pilkkimistä. Ihmiset tekevät vaihtokauppaa ja eletään sellaista sodan jälkeistä elämää. Siinä on ihan sodan kyllä naisia haastateltuna. No niin, kattokaa, joku ihana on tuonut mulle tämmösen aivan ihanan tuliaisen tuolta Venäjältä. Tässä on tällainen pikku Putinin teen. Pitää sitten tuoda mulle tuliaisen, kun lähette jonnekin. Mitä sinä teet täällä minun luokassani? Juon vettä. Ei täällä, ei saa juoda vettä täällä. Mutta eikö se ole ihmisoikeus? Ei oo mun luokasta tommosia ihmisoikeuksia. Voit mennä tuonne luokan ulkopuolelle. Vähän rauhoittumaan. Ei mun tarvi rauhoittua. Kyllä tarvii, ei täällä juoda vettä. Okei. Missäköhän se Hannes on? Kun sitä ei koko kurssin aikana täällä näkynyt. No, vissiin se on megavappaa juhlimassa leviillä, hullussa porosta. No olipa säkäinen opettaja, mutta nyt meidän on oikeasti pakko lopettaa. Kiitoksia. Nyt saa nauraa. Joo, ei tarvi ujostella, on ihan rauhassa. Mitä sä luotatte noin kauan? Se on nyt huono, mulla on niitä pokkaa! On tää klippi. Oikein. 2,5 minuuttia. Läksyt mukaan. Noniin, tässä on. Ota heti. Nopeammin kääntää takaa sirpää. Otetaan uudestaan.